Valmistautuu lähtöviivalla seuraavana 54 Setlannin lammaskoira Oodi, ohjaaja Mia Kolu, Hukkaputti ry:stä. Valmistautuu 55 Kääpiöpizzeri Amir, 57 Siro ja 58 Kafe. Tässä on tosiaan Mian toinen koira, hänellä on toinenkin pieni Setlannin lammaskoira ja Oodikin vasta aloittelee tätä agility-uraansa. Täällä on monta nyt nähty näitä nuorta Setlannin lammaskoiraa. Siinä tuli ensimmäinen virhe, 5 virhepistettä Käpeiltä. Kaunista menoa loppuun asti sitten vielä maltetaan mennä se viimeinen este sieltä, mistä